niin. Sieltä löytyy mikki, tännekin lähtee sen. Oikein ihanaa iltaa kaikille. Lähti jo mikrofoni irti. Hyvin lähti liikkeelle, mutta tai joku kerta tää mikrofonin johto hajoaa tän takia. Ja sit mulla on kusessa. Te joudutte vaan lukemaan, pitää kertaa chattiin sit mainoksi, ei siinä auta. Tervetuloa, tämä on Huittisten liikenteen bussi Huittisen Turun satamaan faniristeilylle. Tervetuloa. Oikealla näette kunnon pojan juoksevan kohti bussia, hakkaavan bussin ikkunoita ja kysymään koska pelataan Freakfestiä. Vasemmalla näemme taas tulipalon, jonka kunnon poika on sytyttänyt, koska pelasimme väärää videopeliä. Tervetuloa laivalle! Tämä on risteily Turusta Tukholmaan. Olen risteilyisäntä. En ole pärskiä. Ja mikä somero on? Mikä somero on? Fuck it down! Somero on! Fuck it down! On se just somerolla ikinä se on! Fuck it down! Se on Funky Town! Mä huomasin ison virheen striimissä, mun on näköjään jäänyt toi vitsi pahvilaatikko väärinpäin. Korjataan asia, korjataan asia. No nyt se pystyy lukemaan. Sori sponsori. Mä haluun joskus nojata samalla itsevarmuudella johonkin. Sellainen niinku... Nyt tulee hullu DJ-move. Yo man! Chicago! Pauli ei osaa striimata jut. Pauli ei osaa striimata jut. Kova palaut! Ei osaa! Ei osaa! Kiina sivaltaa kyllä. Oi vitsi. Ei! Tänään... Hei! Voi saa Orta hetki. Orta, leikit mitään ei tapahtunut. Sori. Tää on hyvä biisi, kun putsautuu korvat samalla. Vois joku tehdä kuoten tästä viestistä? Voisiko laittaa Snapin sijainnin jaon päälle tähän? Asutko arvoalla? Asutko? Voisiko laittaa? Asutko arvoalla? Asutko arvoalla?
Mä rakastan teitä kaikkia. Mitä tapahtuu? Hei, ei! Ei vielä! Ei vielä! Ei vielä! Mä olen pöhönässä, ei vielä toista biisiä. Hei, jei, jei, jei! Ketsi! Ja hedelmäkarkki! Iso Tommi! Iso Tommi! 1500 bittiä vie sillä Caramel Dancen seuraavaksi! En mä ehdi etsiä noit kappaleet noin nopeeta. Vaikka kuinka paljon bittiä. Eiku kato, oho! Tommi! Sua rakastan. Tuuthan takaisin. On sulle oikea. Faniposti kuului seuraavasti. Vetää sieltä toiselle puolelle. Hyvä Pauli! Voisiko tehdä videon Bugbear Entertainment Oystä ja Remedy Entertainment Oystä ja livetät YouTubeen etkät vitsiin ja lähetä amerikkalainen jalkapallo- ja muodostelmaluistelu kansainväliselle olympiakomitealle. Ei mitenkään mahdottomat pyynnöt mun mielestä. Ja sitten vielä toisella puolella luki, mitä siinä lukee? Taas absoluuttiselle nollapisteelle Kristiinan kaupungin ja Maarianhaminan ja 550 muuta keikkaa. Semmonen kevyt, kohtuullinen toive. Mulle ei voi hitto kun ei yhtään tiedä kuka tämmösen on voinut lähettää. On niin outoja toiveita, että mä en oo koskaan muista kenenkään pyytäneeni mitään tällaista näin. Joo, mutta tää on uusi versio tästä näin. Oho. No nyt kato YouTubestakin äänet. Kuuletteko te mua vielä? Okei, te ehkä se vika on tässä tietokoneessa eikä tässä recordboxissa. Kuuletteko te mua vielä? Kyllä te kuulette, noniin. Hyvä. Mä voin laulaa. Ei kun recordboxi kaata, se vissi otti äänilähteet haltuun nyt kaikki. Hyvä biisi, hei. Woo. Virheilmoitus, kun mä vielä käynnistin uudestaan konetta. Aivan ihmeellinen virhe. Mitä siinä luki? Odottakaa hetki, mä luen teille. Siinä lukee, että jotakin tällaista. Mitä tässä oikein niinku lukee? Tekno on takas! Mennään! Yeah. Onpa vaikeaa painaa tota yhtä nappia aloittaakseen riimi. Hashtag boomermoka. Onpa hito. Oikeesti hei, Nutella painaa kovilla päälle. Onpa vaikee hitto. Yhtä nappia painaa. On se niin hiton vaikee, yhtä nappia painaa. Kiina. I'm your father. Don't talk about breakfast anymore, or I will give you. Minne laitetaan raidi menemään? Onko mitään ehdotuksia? Jotain hyviä raidikohteita tai jotain? Ja mä oon pienes väri-TV:ssä nyt. Oi vitsi. Kaikkea sitä. Käydään myöhemmin vielä tuolla noin, kun tulee hyvä biisi. Ei oo tulossa videota, ei oo tulossa videota, ei oo tulossa videota, ei.